Tervetuloa uuteen jaksoon Casual Golfiin. Mun nimi on Allu, kuten sinä varmasti sen ruudun takana jo tiedät. Tänään vähän erilaista videota. Mä oon keskellä Keski-Suomea, ei missään. Etelä-Savon Mäntyharjolla. Sellainen paikka kuin Vantigolf. Itsepalvelu golfkenttä. Keskellä ei mitään periaatteessa. Muutama rakennus, mitkä sä näet tässä mun ympärillä. Me ei itsekään tiedetä, mitä täällä on. Toi. Täällä lukee mailat ja bagi. Ja ideolta mä en kuvaa tänään teille mitään videota täältä, mut mä menin tonne sisään mun muuten heti mieleni. Mä näytän teille miksi. Siis käveltiin sisään. Täällä on vanha kunnon toroleikkuukone. Takana lisää. Mä en tiedä, saaks näitä käyttää. Mut täällä on golfautot. Jannika sanoo, että nää on bensakäyttösi. Tää on ainakin. Joo, on toikin. Joo, tossa on bensamittari. Saaks näitä ottaa? Mä en tiedä, mut... Mulla olisi avaimet kyllä mukana, mutta ehkä me ei. Okei. Se omistaja asuu varmaan tuossa, mut se ei kyllä ole paikalla. Niin. Mut tää... No one. There's no one here. Tää on niinku what I fell in love with. Täällä on siis niinku vanhoja mailoja täysin. Seinä täynnä. Ja sä voit ottaa näitä näköjään ja mennä pelaa näillä. Mikä on niinku... Se sopii tähän teemaan. Tällähän se pitää tehdä. Älä tuu millään uusia mailoja tänne, vaan kokoot oman bagin. Kato, se on naisten mailaa. Palauta lainaamassa mailat paikalleen, kiitos. Täällä on vanha kunnon Gregory, täällä on vanha Wilson Staffi. Täällä on vanha kunnon melkein puumailaa. Nyt mä oon kasa itellä, nyt vasurille löytyy jo setti. Itse asiassa mä kaivoin sen tästä ajoin. Me löytyy joku vasurin Z-Tour setti. Siinä on pitchi, 7, 6, 9, 15, 3 rautaa. Mä luulen, että mä pelaan täällä. Mä etin vielä itselleni putterin tästä. Vasurin putterin. Jannika, onko sun mailat? Mulla on. Kato. Ne on kyllä vähän kuolen. Blade vasurin putteri, joka kultainen. Ai että. Mulla on pieni teoria, että kaikki nämä majat tässä, ne on pölytty Suomen muilta kentiltä. Ai niin on, hei tosiaankin Jannika, sä oot videolla ja kaikkea. On läksin kaveri. Nyt te tiedätte. Mä voisin jäädä tänne näin vaikka. Kattelee näitä mailoja. Oh my god. You're such a fucking nerd. Kato kuinka se pyö. That's so cute. Kun on retro mailo. Eikö se ookki? Kun on baby blue. Sepä. Okei. Niin, kellas nyt on hauskaa. This is cute. System by Vantage. Niin. No mä voin yhdellä huonolla mailalla pelata kunnolla. Kato. Hei, tää on oikeesti niin hieno. Eiks se oo? Wow! Ben Hoganin nelosraudan blade. What is going on? Ei mikään oista väärää suuntaa. Ei mikään oista. Tossa on joku iso. Mä löysin puu kolmosen. Kokeillaanko puu kolmosta? Messillä. Minun isäni teki tästä paikasta taustatutkimusta ja pisin väylä on 320 metriä ja lyhin oli 52. Ja täällä ei monta greeniä sanoa, että täällä on. Täällä oli 12 greeniä, mutta en voi pelata 18. Check this out. Mikä? Onko sulla sun mailat? Ei oo vielä. Mä tuun vielä hakemaan. Mun on pakko tulla käymään tähän uudestaan vielä. Täällä on oma kärimaisterin toimisto. Nää on pöllitty yksittäisiltä kentiltä. Siis lainattu? Siis lainattu. Ui! Anteeksi. Mikä tää on? Tää on just toi kaati. Tää on ihan vanha Lefkullan kärröt. Mä oon kiota. Peuramaan backboyta. Se oli lintuala pelkästään. Mut katsotaan. Täällä wow. Tervetuloa Vänttiin. Kirjoita nimen sisällä vaan vieraskirjaan. Kiitos. Hetkonen. Tää on niin symppis. Täällä on reikäpelikaaviot. Voidaankin tulla pelaa reikäpeliä. Hei, ihan oikeasti. Tää on niin symppis. Kato. Vänttigolf mestaruuskilpailut viime vuodelta. Miehet, voittaja pelas. Mikähän paar tää on? Mikroki, joka toimii. Täällä on laiteltu kaikkee. Täällä on joku pelaa 67. Mikähän täällä on paari? Mitä sä olet? Onkohan tää tasoituskirjaskelpoinen? Mitä veikkaa? Tässä on vielä väyläkartta. Niin. Ei siinä, joo. Väylät ei mittakaavassa. Tää on keskäisin piinetty. Eli mitäs tää nyt toimii? Ykkönen on tossa.
Tässä on niinku, tää on club. Okei, okay, elikkä se on. Eli se on tossa vieressä. Tossahan se on. Katos. Hei, tää on auke. Ei. Mitä? Päivää. Hello. Tää on koko kenkiä vaatteitakin. Näitä näyttää Buffalo lappet on ylhäällä. Eikö lätsä? Siellähän on aika retro. Joo joo, se on en mä. Kyllä siis tällä retro Addu kanssa. Anteeksi, joku on jo claimannut tän omaksi. Jaakko Vasilainen. Täällä on jo kenkiäkin. Masterstack! Tää mesta vaan paranee. Täällä on niinku leivonnaisia tarjolla. Tällaiset paikat kun pidetään niinku siistinä, ollaan reilui. Niin tällaisia paikkoja voi olla. Se on vaan fakta. Lisää mailoa. Ehkä sinne ei saa mennä. Mikä sulla on? Se löytyy tuolla. Otaks tänne meille? Tässä on pukkarikaappa, kun näin näet tätä. Otaks tänne valoja? Ei valo, täällä ei valo. Mikä tossa takana? Mut ei oo vielä suurselvaspoimisella paikkaa. Menossa mukana. Vänttikaaf hinnasta. Wow. Mitä pöytä nää? 15. Täällä on ollut tänäänkin porukkaa. Onko? Joo joo. Onko se ollut paljon? Oho, ei. Tää on joo 47. Ei ole ekoi täällä. Ei. Korekarni. Oh, otetaan sekin mukaan. Kasu on poikki. Okei. Tuleeks sieltä vettä? Joo. No, no. Annika löysi vettä. Joo, ehkä ei juoda sitä vettä. Nyt pitäisi valita tää mun ajokki. Nostalgisuuden merkeissä mä otan tällaisen, koska meillä oli tällaisia löfkullas aikoinaan kun aloitettiin golfi. Joten tää on mulle lähen sydäntä. Aina ja sit mä voin tehdä what's in the bag -esittelyn. Tää on vähän näköjään likainen jo. Tästä low key aika hyvä bagi, hyvä kuntoinen. Lukee vaan classic tässä bagissa. Pukolmonen, tällainen vähän taipusa, ei se mitään. Armor, titanium, kolmas rauta pitää olla. Unohdin putsaa viime rundin jälkeen. Mikäs tää on? Center fire, oversized perimeter weighting. No, Z-tuuri. 3+. Unohtuiko toikin pestä? Joo. Ui! Wilson! Joku Blue Ridge. Mikä tää on? 9-rauta. Hei, Top Flightin 7-rauta. Ei voi mennä väärin. Top Flightin. Mä en tiedä, että tekee mailoi. 6-rauta. Dynatuuri. Ja sit tää on mun vetke. Mun ainut vetke on Lancer. Pitching wedge. Sekin on vähän ottan hittejä. Sit mä luulen, että... Ai ei sulle putteri. Tällä ei hirveästi tee mitään. On mulla. Se on vaan vähän pieni. Se on Dynacraftin putteri. Tää on vähän lyhyt. Tämmönen junnumailla. Ei se mitään. Se on. Se on ihan... Hyvä liikas. Mä en itä niitä laittanut tänne, ne oli tää valmiiksi. Ja jonkun tuloskortti, jossa ei oo tulosta. Joku ei jättänyt hänen rundin. Strixonin distanssi, Nike, eli Max Flight. Joo, lähdetäänkö pelaa? Haluatko esitellä sun bagia? Ainakin omat mailat, et ei me tollasia. Hei, kato, täällä on palloränni ja pallopesurikin. Mitä? Hetkonen. Ne on rinsipalloja. Niin on. Kato meit. Me ollaan myös golfkentällä. Ykkäs tiiboksi, 85 metriä tonne päin. Voi olla, että lyöttiin tonne päin jo yhdet pallot, mut siitä ei keskustella. Ai ton, eikö se oo toi? Toi keltainen. Aa, niin okei. Okay. Onks takaisin punaiset liput? Ei. Mä luulen, että tää kuuluu tähän kenttään, että sä arvuttelet minne sä lyöt. Tällainen suunnistus. Niin. Okei, okay, tonne. Vähän pitkä, mutta se oli oikea idea. Sain tien lähde palloa. Joo. Ei mitään, eteenpäin. Joo, yleensähän mä en kuvaisi näitä siirtymiä, mutta nyt kyllä fiilis tällä isosta. Mä en tiedä, niin kuin, mitä mä päätyin tähän. Tää on Gamebookissa. Toisin sanoen, sä voit tehdä virallisen tasotuskierroksen todennäköisesti tällä kentällä.
rupunen greeni, mutta ei se haittaa menoa. Ei hätää. Noi! No jotkut aset ei ikinä muutu. Nice. Tässä kaikkea täällä on. Pihlajasaaren oikealla puolella näkyvä valkoinen. Pisin väylä, tää on 320 metriä. Se on ihan tuolla takana. Wow. Morjens. Moi. Oletko treenan tänään? Tuu sekalta. Hey, shoot your shot. This might be ugly. Or it might be fucking amazing. Let's go. Holy shit. Osu just tosta, on mennyt läpi. Meidän niinku Jannikan kanssa tajuttu, että täällä on naisten ja miesten tiit erikseen. Ainakin muutamalla väylällä. Mutta Jannika löi niin hyvän lyönnin tosta samalta tiiltä, että tapa mennä. Tästä on kyllä ihan hemmoista. Tämä auttii tossa noin. Katsottiin mennä toisen väylän, kun sieltä tulee toinen vastaan. Sielläkin auttii. Ihan legitti. Ihan legitti. Siinä on mun pallo. Mä en tiedä, onks toi niinko. No mä lyön 7. Onks tää keltaista? Ei, ei varmasti, kun nää on niin lyhkäs. Joo. No hyvä. On varmaan siinä greenin vasemmaisessa puolella. Siinä on mailan väli, ihmiset. Lyökää vaan. Hyvä. Nice. Joo. Joo, se toimii. Ollaan oikein meidän lippu. Mut sen aika näin, että me ei enää välitetä. Me vaan pelataan se lippu, mikä me päätettiin. Tai luullaan, että oli se meidän lippu. Ja sit mennään eteenpäin. Tää on vesijäste. Tai sit se laivoja, laituria. Vitsi, toi on fiksuu. Genius. Laituri, pelastusrengas. Siinä on linnat. Se on vene. Tää on vettä. Nää on fiksoi. Kaikki niinku mitä on normi kentällä on, mut sillä hullunkurisesti. No minä, lippu on. Dosa, hän on siellä. Hyvin tulee. Mikäs muukaan? Oot sä oikein käden viiskutasen? En mä kiitos, kyllä mä ehkä pitchin silti meen. Vähän pitkä. Tosi hyvä. Oh! Mä tein tää parnelli, mä tein paan. Eikö aah, niin sit se oli bogi. Naisten kolmas väylä on tossa, nyt tonne päin. Miehellä on tuolla, eli mä jätän bagin tähän. Kovikon etureuna keltainen lippu. Voi ai poivu, poivu. Meni läpi. Mulle pallos. Ei mullakaan. Mä en tiedä mitä mä teen. Osu vaan väärään kohtaan. Joo. Tällainen löytyy. Random. Miks tässä on joku silta? Minne tää menee? Sinne mä en mene. Täällä ei tuule. Nyt tuli kuuma. Kello on. Nyt kello 8:30 illalla. Kuuma. Hiki tuli ja täällä on paljon kärpäsiä. Täällä on Aleksin kiipuussa pari kärpästä. Mä en tiedä, näkyyks tästä? Mä en nyt löytänyt mun palloa enää, että mulla ei palloa. Tai tohon metsän reunaan, missä se oli.
Mä otin messiä muutama ees frendejä, nyt ei pysty niinkäs pysähtyä ilman, että syödään elämää. Oh! Mene! Hei! Mun händen rundi meni siinä, kun mä en löytä mun palloa. Tosi harmi. Häh? No niin. Nelosväylä. Dogleg. No siinä on 18 väylä myös, mut 245 mäen päällä keltainen lippu, siellähän se on. Mäen päällä keltainen lippu, tuo siinä on rotko välissä. Pallopesuri naisten tii. Kaikki löytyy. Okei. Okay. Jos ei topata tällä kertaa. Pitäisikö mun kokea sitä rauta kolmasta? Pöllyykö vähän? Vähän pöllyy, se lippu on niinku tuolla. Joo. Oh my god, nää kärpäset syö mua. Sori, mä lyön nopein. Näin pompun, löytyy. Tuntuuko hyvältä? Ei ihan hyvältä. Siinä Annika löysi pitkällä. Se on tuolla ihan. Tuolla jossain pitkällä. No niin, mähän en pelaa ilman hanskaa, mutta en tämän tarvita. Tossa on kai 100 tolppa tossa vieressä, niin joku 90. Pitchi. Aha, vähän pitkä. Se ei ollut 90, se voi olla, se oli vähän vähemmän, joku 85. En mä niinku tiedä mitä mieltä te ootte tästä videosta, ja muilta ei varmaan dikkaa, kun haluu nähdä jotain pelaa kilpaa tällaisia videoita, mut mun mielestä tää on siistiä. Tää on niinku golfia niinku aitoimmassa formaatissa. Tavallaan mulla on vaan mailat, jotkut, ei mulla on muuta kuin pallo, ja mä oon jossain kentällä. Kohan pääsen lyömään. That's it, et sä muuta tarvi. Tää on hauska. Tää on hemmetin hauska. Mutta nyt tää erikoisia mailoa. No mä lyön ihan fine. Kriini on vähän heikossa hapessa tässä. Ei se mitään. Mulla on se johonkin tähän vai? Ah, se on tuo, mutta se pomppasi tohon reunaan. Ihan lapa auki. Ei. Ei. Kannan nyt tätä videoa hetken, kun mä vähän sohin. Tää on ihan minä sen meistä parempi. Niin, eikö sulla oli joku vitosen händäri? Miinus. Niin, miinus. Eikö plus 5? Voitte katsoa, kun mä teen pari putin. I'm coming up. Shut up. I got the world to show. Vittu, nää puree! Oh! I'm coming. Ei! Mitä? Se oli sun käppy! Oh my god, nää puree. Ah! Poki. Vittu, ois ollut paari varmaan mulle. Go loser. Ota antaa ton. En oikeesti. Kato niin. Joo, tää on hauska siinä mielessä, että jokaisen väylän jälkeen laittaa, siis aina kun laitetaan kuppia pallon, niin se on okei, missä seuraava väylä? Ja sit sä oikeesti pyörit vaan ympyrää ja etit sitä. Mut nyt se oli tässä. Ja me tultiin päätöksen, että tää on vikaväylä. Koska se on tossa klubitalon, mikä toi onkaan vielä. Joo, tosiaankin pelataan nyt sit tää väylä vielä tästä. Mitäs sano 158? Talon eteen keltainen lippu, just näin. Alright. Mitäkin pysähtyy, niin sitten noin hökkäkin lippuu. Niinpä. Tee-boksi puhtaaks. Ei tee oikeita töitä käydä. Oletteko sitä ikinä nähnyt sen tekevän oikeita töitä? Toivotaan, ettei nyt osita tätä taloa. Hei, se on suoraan sinne päin. Greenin kaksi poppeä yli.
Let's go. Aika hyvä veto. Come on, girl. Let's get it. Wow. Wow. Where? I wanna bump with them. What happened between now and yesterday? I know. I started to lean back. Sieltä. Nyt ollaan tässä. Greenillä. Hyvä. Siinä on perö. Eiku hetkonen. Tää on park kolmonen, eikö se oo? 158, en mä tiedä. Oho. Mulla on vielä, meillä on vielä pari putit tähän. Tää on helppoa, mut... Ken? Come on! You don't want to see me. This. Se oli siinä se kierros. Mitäs mieltä saat? I loved it. Oliko oikeastaan? Mä oon maalla kasvanut. Tää tuntuu niin kotoiselta. Ne. Se on oikeastaan maalla kasvanut. Joo, oli tää kyllä aikamoinen kokemus. Tulisin uudestaan, kun tuntaan tänne päin taas käymään. Mä oltiin just Aleksin kanssa, että täällä voisi niin hyvin pitää jotkut kavereitten turnaiset ja sit joku DJ vaan tänne. Ja sit taas on joku telttaa. Istuu, musiikki kuuluu joka suuntaan, nyt tulee auto. Ja juomaa sun muut hyvää seuraa. Tää voisi olla enemmänkin ihmisiä, pitää vaan hauskaa. Semmonen päivä viettää. Pentti Golf, Mäntyharju. Mäntyharju. Joo. Tulkaa ihmeessä käymään ja... Jättämään nyt vielä muita pelaajia. Niin tulee, tänne tulee just pelaajia, niin me lopetetaan kuvaaminen nyt. Tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa ja se YouTube, me nähdään ensi kerralla. Like and subscribe. Peace. Me too.